ensin puheenvuoron. Pyysikö siellä joku vai Voi kysyä vielä vai? Mitä? Voi kysyä. Joo. Täällä oli jotain, joo. Me palataan sitten paneeliin. Mä mielelläni ottaisin tätä katsomusta. Joo, ole hyvä. Joo, terve. Mä olen Mikael Kivivuori Mummon maailmanpelastusprojektista. Jos saisi ihan semmoisen vaan kädennoston tämmöisen niin äänestyksen muutamia kysymyksiä yleisestikin. Tavallaan, kun ihmisillä on epäselvä mediassa ja sinänsä enää käsitellä, niin oletteko kaikki sitä mieltä tavalla, että suurimpia tämmöisiä esteitä on tämmöisten just poliittisten päätösten, mitä nyt tässä on ehdotettu ja taloustilanteen ratkaiseminen, niiden suurin este on tämmöinen kansainvälinen korruptio. Onko se suurin este? Varmaan vaikea laittaa yhtä suuntaan, koska me laitetaan nälkäkriisiä, ilmastokriisiä, korruptiota. Ne on kaikki valtavan suuria ja kietoutuvat toisiinsa, että se on yksi suuri ongelma. Okay. Sitten toiseksi, että onko teidän mielestä talous kaikista tärkein asia maailmassa, jos mietitään sen, mitkä vaikuttaa toisiinsa, mitkä aiheuttaa toisiaan, niin aiheuttaa sotaa ja läheltä, niin onko talous kaikista semmoinen? Okei, mutta muiden mielestä on talous vai? Se ei ole ongelma, mutta talous on. Inhimillisen kehityksen indeksiä. Entä oletteko huolestuneet tavallaan siitä, että media on tavallaan ei julkaise tämmöisiä tärkeitä asioita, missä kerrotaan asioiden syistä, vaan seurauksia ja myös tästä viihteellystymistä ja semmoiset, että käytännössä maailma on semmoinen, että tavallaan rikkaat rikastuu ja köyhät köyhtyy tällä veroparatiisia ja korruption jutulla automaattisesti tekemättä mitään, niin media tavallaan pelaa tämän eriarvoistumisen pussiin. Ja olette huolestuneita tästä kehityksestä? Median pinnallisuus kyllä. Joo. Yksi vielä tavalla, sitten kun nyt on osoitettu, että tämmöistä eriarvoistumista tulee koko ajan lisää, että nyt 1% omistaisi 40% maailman varallisuudesta, se on kasvanut koko ajan. Ja oletteko huolestunut, että tämmöinen, sit jos keskiluokka esimerkiksi talous romahtaa ja tämmöinen köyhät todellakin köyhtyy, niin se johtaisi tämmöisen kapinan tai tämmöisen johonkin vastaava juttu, niin kuin historiallisesti yleensä aina tapahtunut, kun on tullut liikaa tavallaan niin tämmöistä tuloeroja. Että riski on olemassa. Okei, noin sitä. Kiitos. Hyviä kysymyksiä menivät ihan. Oliko siellä vielä jollakin?